Jodi. Mä oon lukemassa tällaista kirjaa. Totaalinen poliisivaltio. Kirjoittanut Geoffrey Keane. Tutkimusmatka Kiinan valvontakoneiston uumeniin. Ote sivulta 16 lainaus. Työpaikalla olet jatkuvasti työtovereittesi valvoman silmän alla. Ennen töiden alkua laulatte kansallislaulun ja katsotte lyhyen propagandavideon siitä, kuinka terroristin tunnistaa. Videolla selostetaan, että terroristi tavallisesti lopettaa äkillisesti tupakanpolton ja alkoholin käytön. Sinua naurattaa, mutta nauraminen olisi epäkunnioittavaa käytöstä, josta työtokaverisi luultavasti ilmiantaisivat sinut palkkion tai paremman luotettavuusluokituksen toivossa. Pysyt siis hiljaa koko videon ajan. Jos satut olemaan nainen, puolipäivän aikaan sinun on vastaava hallinnon määrämä ehkäisy pille. Moro. Mä oon nyt editoimassa tätä videoa. Ajattelin pienen pätkän vielä laittaa tähän kirjavideoon. Mä laitan tämän siihen videon alkuun, koska siinä videon lopussa on joitain esimerkkejä sieltä kirjan sivuilta luettuna teille ja sivunumero kerrottuna. Ja sitten semmoista perusjorinaa, mitä nyt sitten suusta tulee, kun mietitään tätä tulevaisuutta ja digitaalista systeemiä. Ja digitalisaatiota ja kaikkia näitä hienoja juttuja, mitä se sitten mahdollistaa. Ja kaikkihan ei ihan niin hienoja sitten ole. Mutta kumminkin, niin tähän kirjaan vielä, että se, joka haluaa vaan nopeasti tietää, mitä tämä kirja sisältää, niin kelakkaa videon loppuun, niin siellä on muutamia esimerkkitekstejä, mitä mä oon lukenut teille ääneen. Ja sitten tässä alussa niin sen verran kerron, että on todella mielenkiintoinen kirja. Vaikka moni jo tietää, mitä kaikkea tällä digitaalisella systeemillä ja systeemeillä voidaan tehdä, niin kyllä se aika mielenkiintoiseksi on mennyt Kiinassa jo vuodesta noin 2007. Ja tällä hetkellä vasta ollaankin mielenkiintoisessa tilanteessa. Eilen uutisia, eli Kiinassa ollaan nyt sulkemassa paikkoja, että ihmiset pääsevät ruokaostoksille. Ja verukkeenahan on virusvariantti ja sen pelko, niin silloin on mahdollista sulkea ihmiset koteihinsa. Ja tämä on jatkoa kirjan tekstille, kirjan tarinalle, kirjan totuudelle, eli kirjan dokumentoidulle totuudelle, niin on suoraan jatkoa nämä tällaiset rajoitustoimet Kiinassa. Ja ilmeisesti niillä nyt on halu ottaa se siinä yhdessä maakunnassa käyttöön otettu uiguurivähemmistöjen sortopropagandakoneista, niin ottaa kokonaan nyt käyttöön sitten koko Kiinassa. Ja varmasti sitä kautta tuoda se maailmanlaajuiseen levitykseen. Ja tekniikkahan sen mahdollistaa jo ja tietokoneohjelmat on, niitä on rukattu vuosia. Niistä kerrotaan siellä kirjassa, eli minkälaisia tietokoneohjelmia, minkälaisia älyohjelmia, minkälaista älyä ja itse oppimista on niissä tietokoneissa, millä sitä seuraamista tehdään siellä Kiinan mäellä. Ja tämä on kyllä sellainen niin luettava kirja, joka pikkusenkin haluaa nähdä, mitä tulevaisuus tuo tullessansa ja mitä tällä hetkellä Kiinassa tapahtuu, niin suosittelen vahvasti lukemaan kirjan. Ja mä veikkaankin, että suurin osa teistä on niin valvoituneita näistä YouTube-kanavan tilaajista, että te olette melko varmasti jo, jos ei ole ostanut kautta lukenut sähköisesti tai lainannut kirjastosta, niin hyvä juttu. Mut siis teidän tulevaisuuden, teidän lasten tulevaisuuden kannalta suosittelen kirjan lukemaan ja nopealla lukijalla kirja voi mennä pari sillas läpi. Ja sitten muun työn ohessa ja muun elämän ohessa niin joillekin voi mennä vähän kauemmin, mutta ihan laina-aika kirjastoon riitä. Mutta todella mielenkiintoista tekstiä.
Ja se mikä oli hauskaa, niin tai mä tiedän, onko se hauskaa, mutta siellä oli kattava lähdeviiteluettelo kirjan lopussa. Useita sivullisia lähdeviitteitä, mihin ne viitataan siellä kirjan teksteissä aina sillä lähdenumerolla, joka kertoo tämän tekijän asiantuntemuksesta ja asiantuntemuksesta siitä kirjan kirjoittajasta ja niistä tietolähteistä, mistä ne on otettu. Mutta ei tämä kummempaa. Tämä tulee väliin ja tämän videon jälkeen tulee tästä muuta jorinaa ja tosiaan sitten sillä videon lopussa niin ostin niitä pätkiä sieltä kirjasta, mutta suosittelen lukemaan itse ja ohittaa tämän videon vaan sillä, että lue tämä kirja ja asia selvä. No niin, morjens. Joo. Tänään olisi torstai toivoa täynnä ja 7. päivä. 4.2022. Ja mä oon nyt tosiaan lukenut tätä Totaalinen poliisivaltio, tutkimusmatka Kiinan valvontakoneiston uumeniin ja Ateena julkaissu. Todennut, että on tää maailma kummallinen, niin kuin mä muissakin videoissa on sitten joskus puhunut, että tämä tekniikka ja älytekniikka, niin se pitäisi niin kuin ihmisen hyväksi käyttää. Eli että ihmisillä olisi parempi olla. Ja taitaa se ihmislaji vaan olla sellainen, että silloin kun on mahdollisuus valvoa ja rajoittaa aina milläkin verukkeella, onko se vihiriä, siirtyminen vain sähköautoihin tai Kiinas tuon kirjasta luettuna uiguurivähemmistöjen valvontaa vai mitä se on, mutta siihen aina, kun on mahdollisuus tehdä jotain ja siitä riittävän moni tienaa, niin silloin se yleensä menee niin. Ja tämä digitalisaatio tällä hetkellä Suomessa, me ollaan nyt siinä vaiheessa, että lähes 99,5% kaikilla kansalaisilla on älypuhelin. Ja suurella osalla on kodissa älylaitteita. Aika isolla osalla on kameroita, ne on kytketty kodin langattomaan internetyhteyteen. Ja nyt sitten meillä oli tämä ja on vielä tätä tällaista flunssaepidemiaa, johon jokaiselle uudelle variantille on keksitty hieno nimi. Ja nyt ei ihan tarkkaan tiedä, mihin nimessä nyt ollaan menossa, mutta sen kautta on saatu tällainen yksi askel kohti digitaalista valvontaa, eli ollaan menossa digipassiin tai digitunnistejärjestelmään, mitä tuossa kirjaskin aika voimakkaasti tällä hetkellä Kiinassa käytetään. Mutta tietyissä maissa mennään hitaampaa siihen järjestelmään. Vähän riippuen aina sitten maasta, että minkälainen se maan tilanne on, että mitenkä se on ajateltu. Mutta ja nythän on digitaalinen raha. Onhan se nyt ollut jo olemassa pitkään, mutta nyt ollaan sellaista suunnittelemassa, aika monessa maassa se on jo
toteutettuna jollain lailla. Kiinassa täydessä vauhdissa, eli siellä on digitaalinen Kiinan raha, joka sitten on kytkettynä siihen digitaaliseen ihmisten valvontajärjestelmään ja siihen digipassiin. Ja sitä rahaa ei pysty käyttämään tällä hetkellä Kiinassa, jos on liikaa miinuspisteitä kirjaantuneena sinne. Eli semmoinen totalitäärinen valvontakoneistohan siitä on nyt tulossa. Ja on ihan mielenkiintoista nähdä, että millä lailla se täällä Euroopassa ja Suomessa sitten, jos nyt sattuu, että elää niin kauan, että näkee tämän tällaisen. Mutta vauhdilla siihen nyt mennään kumminkin. Mutta se, että ihmisten liikkumista halutaan jollain tavalla rajoittaa. Ja silloin kun tämä Berneri olisi halunnut sen seurantajärjestelmä autoihin, että ihmiset maksaa sen mukaan päästöveroja, mitä ne ajeloo autolla, ja sitten on niitä aluekohtaisia verovoimakkuuksia tietyllä alueella, se on kalliimpaa se ajaminen, niin sitä järjestelmää ajateltiin, että se asennettaisiin jokaiseen autoon ja jokaiseen uuteen autoon tulisi sen vakiona, niin se osittain peruutettiin senkin takia, että kun tämä uusi järjestelmä nyt tulee, niin se rajoittaminen on paljon helpompaa, varsinkin sitten kun on sähköautot. No uudemmat nykyautot, jo joitakin vuosia myydyt ja kaikki uudet sähköautot, niin sisältää internetyhteyden tuonne internetin taivaaseen. Ja sieltä internetin taivaasta sitten tulee sitä karttatietoa ja automaattiajamista ja ohjelmistopäivityksiä autoihin. Niin sitten siihen on helppo luoda sitten erilaisia bisneksiä, eli myydään ihmisille sitä nettiyhteyttä siihen autoon ja erilaisia palveluita sitten, että ei enää ajetakaan vapaasti ympäri Suomea, vaan sun pitää ostaa esimerkiksi semmoinen paketti, että jos sä haluat käydä Tampereella 3 kertaa vuodessa, niin semmoinen Tampere-paketti. Se voisi olla yksi bisneksen tapa toimia, eli ostetaan sellaisia kaupunkikohtaisia paketteja, että saat sinne kaupunkiin ajaa autolla, sillä sun sähköautolla. Eli tavallaan se jollakin lailla sitten tällaista meidän tämän hetken ihmiset, jotka nyt täällä maan päällä asustaa, niin, ja täällä Euroopassa, niin me ymmärretään se vapaus sellaisena käsitteenä, että meillä on niin kuin vapaus liikkua, elää ja olla. Ja se vapaus on sitten, se tulee olemaan rajoitettua ja siihen käytetään sitten tekosyynä tähän vapauden rajoittamiseen ja sitten sen bisneksen luomiseen siihen vapauden rajoittamisen ympärillä, niin käytetään tätä vihreätä siirtymää. Eli ollaan siirtymässä tällaiseen sähkökäyttöiseen aikakauteen, johon kaikki lellut nelipyöräiset ja kaksipyöräiset niin toimii sähköllä, joka tietenkin tuotetaan sitten vihreällä arvolla, eli tulee seinäpistokkeesta. Eli silloinhan se täytyy olla puhdasta, kun se tulee sitä pistokkeesta se sähkö. Sitä ei niin kuin normikansalainen osaa sitä enää ajatella, että mistä perkeleestä se siihen pistokkeeseen se sähkö tulee. Mutta tämä on vähän sellainen dystooppinen näkymä tähän meidän tulevaisuuteen. Mutta niin kuin mä yleensä oon sanonut, että jos mä jotakin oon pikku aivoillani jo kehitellyt ja ajatellut, niin yleensä se toteutuu, se arvaus, ennustaminen. Koska nimenomaan tämä kirja on nyt mun mielestä, tämä kertoo tällä hetkellä tämän hetken Kiinan tilanteesta tai muutaman vuoden takaisesta tilanteesta ja nyt aika läheisestä tai lähelläkin olevasta tilanteesta. Niin se kertoo siitä tosi hyvin ja suosittelen kyllä kaikkia vahvasti lukemaan tuon kirjan, niin ymmärtää, että mikä tilanne on Kiinassa, mitä meille ei ole kerrottu. Ja
ymmärtää sen, että mitä se digitalisaatio, vihreä siirtymä ja vihreä elämä sitten tulevaisuudessa tarkoittaa. Kiinassa se on yhdessä vaiheessa tarkoittanut kahden lapsen politiikkaa. Ja jos vaikka uiguurivanhemmat on saanut enemmän lapsia kuin kaksi, niin ne loput lapset on poistettu niiltä vanhemmilta. Ne on viety sitten orpokotiin. Ja se on ollut ihan normaali ja varmaan vieläkin ihan normaali tapa toimia Kiinassa. Eli ainakin silloin, kun se kahden lapsen politiikka oli voimissa, niin näin sillä toimittiin. Eli jos naapuri sai selville, tai joku sai selville, että sulla on enemmän kuin kaksi lasta ja satut vielä olemaan uiguurivähemmistön edustaja, niin ihan sata varmasti se haetaan ne lapset heti pois, kun siihen on mahdollisuus ja se selviää se asia. Se on todella hurjaa touhua se naapurivalvonta Kiinassa. Ainakin siellä Xinjiangissa, mikä paikka se sitten onkaan. Ja Kyllä tämä tulevaisuus, niin en tiedä. Mä toivon, että ihmiset ymmärtää, että me kaikki ihmiset ollaan ihmisiä. Ja tekniikka pitäisi kehittää ihmistä varten, ei bisnestä varten, vaan ihmistä varten. Ja koska yleensä kun tekniikka kehittyy bisnestä varten, niin Kiinassakin se alkoi ihan pienellä polulla. Eli ensin Kiina tosiaan vähän kiusasi niitä uigurivähemmistöjä aika paljonkin. Sitten siellä joku vähän rupesi terrorisoimaan, muuttui terroristiksi. Jonka jälkeen sitten Kiinan hallitus sai sitten mahdollisuudet ruveta valvomaan kansalaisia todella tarkasti. Ainakin siellä, mihin niitä uiguureita on. Ja varmaan vähän muuallakin nyt sitten tällä hetkellä. Ja sitten ne alkoi kehittää niitä erilaisia järjestelmiä, digitaalisia järjestelmiä, jotka ensin kopioitiin amerikkalaisilta toimijoilta ja sitten siitä lähdettiin kehittämään omia. Ja tosiaan edelleen he kehittää automaattitunnistusta, ihmisen tunnistusta. Kaikki kännyköissä olevat liikeanturit tuottaa dataa, että mihin ne päässä ihminen menee ja miten se menee ja millä se menee. Ja kun siihen nivoutui sitten ensin kymmeniä ja sitten satoja ja varmaan lopuksi tuhansia ja ehkä kymmeniäkin tuhansia yrityksiä, jotka tienas rahaa sillä järjestelmällä, millä toisia kontrolloitiin ja estettiin ja valvottiin, niin se raha on vaan niin iso asia, että se ihminen, joka on sitten näissä yrityksissä töissä, niin ne vaan miettii sitä asiaa niin kuin natsit aikanaan, että mä oon vaan täällä töissä tässä firmassa, mä teen vaan tätä asiaa, että mä painelen vaan tätä nappia tässä. Niin he ei ajattele, että he ei ole silloin niin kuin osallisena siihen paskaan, vaan he tekee vaan sen työn, mikä heille on tarkoitettu. Ja sitten kun niitä on se 100 000, miljoona, 10 miljoonaa ihmistä, jotka tekee sitä samaa työtä, 100 miljoonaa ihmistä, jotka tekee sitä samaa työtä, jolla sitä valvontakoneistoa ja systeemiä pyöritetään ja niitä yrityksiä, jotka tekee rahaa, niin sehän on selvä, että se on semmoinen suo, että se ei pääty. Se ei pääty ikinä, koska rahaa tehdään lujaa. Ja nyt tosiaan, kun Kiina on tesmannut kaikki ja testannut nuo systeemit ja laitteet, niin hiljakseen sitten me tullaan saamaan saman tyylinen järjestelmä tänne Eurooppaan. Ja se on aika mielenkiintoista nähdä, että mihinkä se maailma kehittyy mun elinaikana. Ja miten sitä ihmisen vapautta aletaan rajoittamaan. Niin tässä on väkisin tullut sitten semmoinen ajatus mieleen, että kun johonkin vaiheessa, kun ihminen niin kuin tyrtyy ja ei enää jaksa sitä muutosta, sitä digitalisaation muutosta tai
tekniikan kehityksen muutosta tai sitten sitä elämän rajoittamista tai mitä tahansa muutakin, niin tulee mieleen, että onko se niin, että ihmiset palaa mettään. Niistä tulee henkilötunnuksettomia, syntyy mettäs ja ne alkaa elämään sillä mettäs. No, sekään ei aina onnistu, kun tämä nykytekniikka on niin kehittynyt, että sieltä satelliitista nähdään se tulitikku askikin pihalla. Niin sitähän voidaan tietenkin harjoittaa semmoista valvontaa, että satelliitit valvoo automaattisesti ympäristöä. Ja silloin vähän niitä sellaisia paikkoja, mihinkä pääsee mettään piiloon, niin alkaa olemaan aika vähissä. Esimerkiksi Kanadassa. Kanada tai Australia, niin siellä se oli varmaan Australian alkuperäisväestö, kun tämä rokotehomma alkoi ja siellä oikein kunnolla ruvettiin ihmisille niitä vähän niin kuin pakottaa niitä rokotteita, niin koko alkuperäisväestö, ne oli mennyt mettään piiloon kotuansa, niin otettiin väkisi kiinni ja rokotettiin. Että ei sekään ihan mahdollista ole, että kovin aika sellaiseen paikkaan pääsisi niin kuin pakoon tätä tällaista mielivaltaista sortoa, jonka yhteisö, eli yli 80% kansasta on hyväksynyt. Ja niinhän se tässä Kiinankin tapauksessa sanoo, että eihän tämä Kiinan homma toimisi, jos kansalaiset ei ole siinä mukana. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että se pitää olla noin yli 80% se, ketkä on mukana siinä hommassa. Sillä lopulla 20% ei juuri ole merkitystä enää sitten, vaikka ne vastustaisikin sitä. Mutta Mutta suosittelen kyllä ehdottomasti lukemaan tuon kirjan. Ja muistutan nyt kuitenkin, että kun sen luettaisin kirjan, niin älkää masennuksen itkuun vaipuko. Meillä ehkä täällä Euroopassa on vielä mahdollisuus. Mahdollisuus siihen, että se ei mene ihan noin pahaksi. Mutta sanotaan näin, että kun sen tiedät, mitä voi olla tulossa, niin sä sitä voi ajatella sitä tulevaa sillä lailla, että ehkä siihen pystyttäisiin vähän vaikuttaa, että ei se mene sellaiseksi ihan sitten, mitä tuolla. Mutta niin kuin nyt on nähty Ukrainan sodassa, Venäjä aloittamassa touhus, niin tai en mä nyt tiedä kuka sen tarkkaan ottaen aloittanut, mutta kumminkin ne siellä nyt touhuaa, niin on nähty se, että aina kun on sota ja vaikka minkälaisia ihmisarvoja pidettäisiin yllä, että siviilejä ei ammuta ja piste, ja siviileisiä ei kosketa, piste, niin silti tällaisissa alikehittyneissä mais, se viha on niin voimakas, että siinä vaan sitten sattuu. Ja niin kuin tuolla Kiinaskin, niin ne ihmiset, jotka on niitä han-kiinalaisia, jotka on niin kuin sitä Kiinan valtaväestöä, niin ne oikeasti luulee, että joka ikinen uikuuri on terroristi. Ja ne oikeasti jokaista niitä ne epäilee. Vaikka tietää, että varmaan 0,001% siitä väestöstä on sitä mahdollista. Mutta tällaiset asiat syntyy aina silloin, kun ihmistä kohdellaan väärin. Eli kun ihminen kokee, että häntä on kohdeltu väärin. Häntä on kohdeltu epäoikeudenmukaisesti. Hänen elämäänsä on rajoitettu epäoikeudenmukaisesti. Tai että se tuntee kumminkin se ihminen, että se on epäoikeudenmukaista. Tai että se ihmisryhmä ajatellaan, että neitä on kohdeltu ihmisarvoa loukkaavasti, niin siinä alkaa sellainen vastustus.
Ja se vastustus, niin se voi kasvaa ja radikalisoitua, kun sitä ihmisarvoa poljetaan paljon. Niin se alkaa sitten se radikalisoituminen. Niin on käynyt Kiinassakin. Kiinalaiset itse se aloitti, se uigurivähemmistön polkemisen. Ja mitä muita ne on polkenut siellä. Varmaan joka maassa on vähän sellaista. Ja sitten kun sitä riittävästi tulee, niin sitä vastustustakin tulee. Ja sen takia on aina tärkeää, että ihmiset ymmärtäisi, että me ihmiset ollaan ihmisiä toisilleen. Että ei se, että oltaisiin niin kuin ymmärrettäisiin se, että ei kansa halua kansaa vastaan sotia tai olla paha. Se on aina se mulukkujen päätökset siellä ylemmässä eliitin portaissa. Näin roisisti sanottuna. Ja sitten me taistellaan niiden taisteluja, me kansalaiset. Ei se ole kansasta kiinni. Kansa ei lähde toiselle puolelle turhaa taputtelemaan toista pyssyllä tai puukolla. Ei lähde. Vaan se komennetaan. Ja niin kauan, kun ihmiset hyväksyy sen, että heitä komennetaan siihen aseeseen tarttumaan ja tappamaan toisia jollakin verukkeella, esimerkiksi nyt kun on nähty, niin varmaan osa Venäjän kansasta oikeasti luulee, että heille on hyökätty tai heille on jotenkin pahaa tulos. Ja taas sitten toisella puolella sama juttu. Että koska sitä valtamediaa ja sitä mediaa hallitsee tietyt vahvat henkilöt tai tietty vahva media ja sitten säädetään lakeja, jotka estää totuuden puhumista, oli se sitten Kiinassa tai Venäjällä. Ja väittäisin, että tämä on leviävä kansantauti, eli se tulee myös muihin maihin. Ja onhan Suomessakin jo nähty sitä median estämistä ja tullaan varmaan näkemään vielä lisää, eli tässä korona-aiheessa, eli mistään korona-flunssa-asioista ei saa juuri puhua. Ja jos esittää jonkin tasoisia vastaväitteitä tai argumentteja tai ajatuksia, että onko se näin, niin heti on jonkin tasoinen väärämielinen. Ja sitten sitä estetään, sen Facebook estää ja Twitter estää ja Instagram estää. Eli kyllä meillä täällä on kans jonkinlaista ja onkin propagandaa ja sensuuria. Ja joka maassa omat propagandansa ja omat sensuurinsa. Ja mutta se vaan tulee helpommin hallittavaksi sitten, kun tulee tää. Ja tosiaan rangaistavuudet tulee sitten toisenlaiset, kun saadaan tää digipassi, johon sitten kytketään näitä hienoja juttuja. Muun muassa sitten se digitaalinen raha. Ja mutta tästähän nyt riittäisi juttua vaikka kuinka paljon. Ja näitä ajatuksia vaikka kuinka paljon. Ja osa ajatuksista voisi olla on positiivisia ja osa on dystooppisia. Eli tulevaisuuden näkymät on negatiiviset silloin, kun on dystooppisesta kyse. Mutta Mut niin se vaan menee, että kun on rahaa ja kaikki haluaa rahaa, jokainen tekee pienen asian sen siinä yrityksessä rahan takia. Ja vaikka sitä käytettäisiin väärin, sitä asiaa, mikä on se yrityksen tuote, niin ne kansalaiset, jotka siellä on töissä, ei näe, että siinä on mitään väärää, että niin tehdään. He ajattelevat aina, että se on se toinen väärä siinä asiassa, joka käyttää sitten sitä yrityksen tuotetta. Ja tämä tulee tosiaan nyt sitten digitalisaation kehittymisen myötä olemaan vielä isommassa asemassa, eli enää ei puhuta siitä, että valmistetaan lyijyluoteja ja kivääreitä, ja jos niitä viedään sellaiseen maahan, johon ammutaan, ja niin ne yrityksen työntekijät ei näe sitä, että he on tehnyt mitään väärää, jos heidän asettaan käytetty väärää tarkoitukseen, ja näihin se tietenkin onkin, mutta tämä tulee laajenemaan tänne digitaaliselle puolelle voimakkaasti. Ja Kiinassa se on ollut jo 2007 vuodesta asti.
Että edelleen lukekaa kirja, miettikää itse asioita, käyttäkää omaa aivolohkoa, ajatelkaa positiivisesta tulevaisuudesta, valmistautukaa tulevaa, huolehtikaa mahdollisuuksia mukaan läheisistä ja varmistakaa omaa tulevaisuutta. Ei mulla sen kummempaa. Nyt on pakko lähteä kotia päin. Mä lainaan tästä sivulta 154 kirja Totaalinen poliisivaltio, kirjoittanut Geoffrey Kane. Vaan ostokset maksetaan yleisesti älypuhelimen sovelluksella, johti luonnollisesti luottoluokituksen tarpeeseen. Ja se oli helppo rakentaa, kun järjestelmä keräsi jo valmiiksi tiedot satojen miljoonien käyttäjien päivittäisistä ostoksista. Mutta voisiko ihmiset luokitella ostostottumusten ja maksuliikenteen perusteella myös erilaisiin luotettavuusluokkiin? Puhtaasti taloudellisen luottopisteytyksen sijaan rakennettaisiin kattavampi järjestelmä. Kiinan kaltaisessa nopeasti kehittyvissä maissa oli miljoonittain ihmisiä, joilla ei ollut koskaan ollut mahdollisuutta perinteiseen luottokorttiin ja joiden luottokelpoisuuttakaan ei ollut siksi koskaan arvioitu. Keräämällä massadataa kaikista, Kiina voisi loikata kaikkien tavanomaisten esteiden hidasteiden ylitse ja antaa lainaluokituksen ihmisille kautta koko maan, mikä lisäisi heidän osallisuuttaan ja mahdollisuuksiaan. Sosiaalisella luokituksella oli kuitenkin synkätkin puolensa. Luottopalvelu Sesame Creditin johtaja Li Jingguan, ei varmasti olen lukenut oikein, kertoi kiinalaiselle kaiksen lehdelle, että ihmisen, joka pelaa videopeliä 10 tuntia päivässä, voi olettaa olevan laiska ja saamaton, kun taas ihminen, joka ostaa säännöllisesti vaippoja, on hyvin todennäköisesti isä tai äiti ja luultavasti käyttäytyy vastuullisesti. Suosittelen kyllä lukemaan edelleen tätä kirjaa, jos et ole vielä lukenut. Jatkuu vielä hetken matkaa. Kautta koko Kiinan ihmiset, joilla oli korkeat sosiaalisen luoton pisteet, saivat harmittomia etuja, erikoiskohtelua hotellihuonetta varatessa tai autovuokraamossa tai lisänäkyvyyttä deittisivusta profiililleen. Liian matalat pisteet keränneet, niin taas oli vaikeuksia saada pankkilainaa tai vuokra-asuntoa. Vielä pikkumätkä. Vuoden 2015 heinäkuussa heidän pahimmat pelkonsa toteutuivat. Irfan avasi älypuhelimensa ja näki uutisen, jonka mukaan ensimmäinen uusista käänteentekevistä kansallisen turvallisuuden laista oli hyväksytty. Piste. Sen puolesta oli äänestänyt 154 edustajaa vastaan 0 ja poissa oli 1 edustaja. Laki salli viranomaisten käyttää eri valvontamuotojen kautta kerättyä dataa apuna lain toimeenpanossa. Piste. Ja sitten ResNet kehitti tekoälypohjaisen kasvojen tunnistusjärjestelmän, joka hyödynsi 152 kerroksista syväoppivaa neuroverkkoa. Maailman parhaana ollut 2015 vuonna ja sitä käytetään Kiinassa kameroissa. On tämä kyllä hurjaa tuo kirjasta pätkä. Muutama tuntia sen jälkeen, kun Maysam oli viety toiselle leirille, hänen kotisovelle ilmestyi joukko poliisia. He ilmoittivat Maysamin äidille, että Maysam oli uudelleen koulutuskeskuksessa, jossa hänen mielensä puhdistuu ideologisista viruksista. Jo ojensivat viralliset asiakirjat, joissa sama asia vahvistettiin. Maysam oli uudelleen koulutuskeskuksessa, jossa hänen mielensä puhdistuu ideologisista viruksista. Aika hurjaa.